Erittäin mahtavaa päivää vaan kaikille. Tänään mä näyttäisin teille, että mitenkä voidaan vaihtaa moottoripyörään tai mopoon uudet ketjut sekä rattaat. Tähän hommaan ei tosiaan mitään kovin ihmeellisiä työkaluja tarvita, eli ihan normaalit lenkkiavaimet tarvitaan, sit tarvitaan jonkinnäköiset pihdit ja sit tällainen pitkällä hylsyllä oleva avain on kanssa hyvä, että saa vaikeista paikoista pultteja auki. Ja sit tarvitaan totta kai uudet ja ketjut ja rattaat. Tää Honda Chrome on tosiaan ostettu jo tälle huoltotelineelle ja täytyy sanoa, että toi on todella kätevä tollanen, eli suosittelen hankkimaan. Ja yleensä kun pyörä aletaan huoltamaan, niin suosittelen pesemään pyörän ensin, mutta täällä on tällä hetkellä vähän kolee keli, niin en mä viitti. Ja jos ajaa vesisateella, niin se on totta kai heti sotkussa. Ja nyt seuraavaksi aletaan suoraan hommiin, eli tarkoitus on irrottaa tästä nämä ketjut ja rattaat. Ja tosiaan tää ketju on vielä käyttökelpoinen, eli se käytetään vielä, mutta nämä rattaat täytyy vaihtaa. Eli täytyy ottaa tuolta irti tää eturattaan suoja. Siellä takana on eturatas, niin saadaan eturattaan pultit sieltä irti ja saadaan eturatas pois. Sen jälkeen täytyy ottaa tämä ketju irti, eli ketjulukko auki. Sitten kun ketjut on saatu irti, niin löystetään takahaudukkaa, löystetään näitä kiristimiä ja otetaan sieltä takavanne irti, että päästään käsistä tähän rattaaseen, mikä on vanteessa kiinni. Eli ensin mä otan täältä vaan 8 millin avaimen ja mä avaan tosta ton eturattaan suojan. Eli kun ruuvit on otettu sieltä löysälle, niin saadaan tää koppa irti. Ja kopan takaa löytyy tosiaan tämä eturatas ja tässä on tää lukkosysteemi. Eli tässä on tämä lukkolevy kahdella ruuvilla kiinni rattaassa. Se on ihan miten tykkää tehdä missä järjestyksessä. Eli voi ottaa ensin eturattaan pois tai sitten ensin ketjun pois. Ja mä luulen, että kaikkein paras olisi ottaa nyt ketju ensin pois, että se saattaisi kuitenkin olla helpoa, kun tää pyörii tässä nyt vielä näin, kun on rattaa paikallaan. Ja yleisimminhän ketjut on kiinni tällaisella lukolla ja se lähtee kun vaan pihdeellä sitä painaa. Nää ei oo ihan parhaat tähän hommaan, mutta kyllä se silläkin lähtee. En tiedä saatteko sitä selvää, mutta noin se lähtee. Yleensä ne on täällä ketjulukkosysteemillä kiinni nää ketjut. Elikkä tuota se vaan sitten lähtee tuolta kun ottaa sen lukon irti. Ja silloin kun rattaat tilaa ja ketjut tilaa, niin kannattaa ostaa suoraan pari kappaletta näitä ketjulukkoja. Elikkä näitä välillä joskus tippuu ja näitä tarvii aina ja näin monta euroa maksaa. Elikkä se on kiva, kun on varastossa sitten, jos sattuu ketjulukko tippumaan, niin saa heti uusittua sen. Nyt on tosiaan otettu ketju pois ja seuraavaksi olisi tarkoitus ottaa eturatas irti. Elikkä tuota, tääkin lähtee näin simppelisti. Elikkä tällä hetkellä se pyörii, niin lyödään sinne joku vaihde sisään, mistä se menisi. Siellä on vaihde sisällä, elikkä nyt se kestää lenkkiavaimella vääntämistä. Eli pultit vaan tosta auki, sen jälkeen ratas pois ja uusi ratas tilalleen. Tää ei oo sen kummoisempi homma. Jos toi on kauhean likainen toi akseli, niin kun se nyt vähän on, niin kannattaa laittaa vaikka vähän jarrunpuhdistusainetta siihen ja hinkata se puhtaaksi. Ja voi vaikka teräsharjaa käyttää siihen putsaamiseen. Nyt kun tää on auki, niin kannattaa myös tarkistaa, että tää Stefa, mikä täällä on, niin se on ehjä, että se ei vuoda. Ja nyt se näyttää ainakin toistaiseksi ehjältä. Se uusi ratas on siellä nyt jämptisti kiinni ja nää kannattaa vetää aika kireelle, että se ei tipu sieltä ja sinne voi kans laittaa kierrelukitetta väliin, niin pysyy varmasti. Mutta kyllä ne mulla on aina pysynyt ihan vaan, kun on tarpeeksi kireille laittanut ne. Ei kannata muuten vielä laittaa eturattaan suojaa sitten paikalleen, että tuota se ketju on sitten helpompi lyödä siihen kiinni ympärille. Mutta tuota, seuraavaksi täytyy enää toi takaratas vaihtaa. Siihen tarvitaan vaan muutama lenkkiavain, eli täytyy avata vaan toi akselin päätymutteri tosta ja sen jälkeen kun mutteri on irti, niin vedetään akseli tosta läpi. Ja näitä kannattaa kans sitten löystää vähän, että tota asennus on sitten helpompaa. Laitetaan sinne vaan sopivat lenkkiavaimet ja avataan taka-akseli ja otetaan takarengas irti ja sen jälkeen vaihdetaan vaan ratas siihen. Äsken katkasin ton klipin, niin ei mulla mennyt kuin sellainen 30 sekuntia ottaa takarengas siitä irti. Elikkä akseli vaan irti, se vetää läpitte ja kannattaa sitten muuten katsoa tarkasti, että löytää nämä kaikki holkit, mitkä tippuu sitten täältä välistä. Otetaan tästä vaan nämä 4 mutteria auki, sen jälkeen vanha ratas pois ja uusi ratas paikalleen. Elikkä tästä vaan sopivalla avaimella nämä kaikki mutterit auki. Tässä tapauksessa toi oikee koko on 14 milliä. Ja näin täältä vaan vetämällä lähtee vanha ratas irti. Tässä on nyt tää tosiaan uusi ratas. Kyllä kiiltää. Se vaan lyödään sinne paikalleen. Noi. Ja siinä huomaa nyt tän koko eron rattaiden välillä. Elikkä tuota toi uusi ratas on jonkin verran isompi. Elikkä tota pyörä kiihtyy nopeammin, mutta tota ei kulje ihan niin paljon. Mä laitan tosiaan sen seuraavaksi ne 4 mutteria paikalle ja ne saa kiristää aika tiukalle, että ne varmasti ei tipu. Ja jos haluaa olla täysin varma, että ne ei tipu ne mutterit, niin kannattaa laittaa sinne vähän kierrelukitetta väliin. Suostelen. Yksi asia tuli tästä huomattua ja sit täytyy sanoa, eli ikinä ei saa jarrusatulaa jättää roikkumaan ton jarruletkun varaan, että toi letku ei pidemmän päälle kestä, jos sitä satulaa noin roikuttelee tosta. Elikkä sen täytyy olla aina jossain tukevasti kiinni. Mutta nyt laitetaan mutteri paikalleen vanteeseen ja nostetaan vanne paikalleen. Siellä on nyt takavanne paikallaan ja enää puuttuu oikeastaan ketjut. Ja aina kun vaihdetaan rattaat, niin samalla pitäisi vaihtaa ihan brännikät ketjut. Elikkä jos on vaikka kuluneet rattaat ja uusi ketju kuluu tosi nopeasti,
Tai sitten jos on vanha ketju ja uudet rattaat, niin siinä käy sama efekti, eli ne kuluu nopeammin ne rattaat. Tällä kertaa käytetään kuitenkin vanhoja ketjuja, koska mä en oo ajanut noille kuin joku 200 kilometriä. Elikkä mä seuraavaksi lyön ketjun paikalleen, ketjulukon paikalleen ja sit mä vielä kiristän ketjut. Ja siellä on tosiaan nyt ketju paikallaan ja niin kuin näkyy, se ei ole tämä sininen ketju. Ja se johtuu siitä, että tämä sininen ketju oli yhden lenkin liian lyhyt. Mä voin laittaa seuraavaksi kuvan. Mä olin lyhentänyt sitä noille edellisille rattaille ja mä ajattelin, että tää olisi just riittänyt noille uusille, mutta eipä riittänyt. Nämä ketjut on nyt vielä ihan siirrettävässä kunnossa, eli kyllä niillä nyt vähän matkaa pääsee, että pääsen tänään miittelemään. No niin, siellä on nyt ketju kiristetty, eturattaan suojaan paikallaan, ketju heiluu sellainen aika lailla sopivasti. Kannattaa nyt vielä laittaa jonkin verran ketjuspreitä, jos ketjussa ei rattaa, se ei ole tarpeeksi voiteluja, ne kuluu hyvin äkkiä. Eli ruiskutaan tätä nyt vähän, mutta ei ihan mahdottomasti. Ja lisäällä on aina parisadan kilometrin välein, niin hyvä tulee. Mutta juu, tällainen ketjujen rattaiden vaihtovideo. Aina ei hommaa mene putkeen, meinaan se uusi ketju ei tuohon mahtunut, mutta no, tällä ketjulla käydään tuolla miitissä ja sen jälkeen täytyy sovitella jotenkin se uusi ketju siihen paikalleen tai ostaa kokonaan uusi. Mutta kahtellaan sitä sitten joskus myöhemmin. Kiitos videon katsomisesta. Näkemiin.